Täällähän mä asun äijän kanssa Kilpisjärvellä. Eihän me täältä enää pois lähettäis. Täällä meillä on tilaa hengittää ja kulkea. Ja täällä me pystytään keskittymään niihin itselle oikeasti tärkeisiin asioihin. Meidän päiväthän menee aivan vuoden aikojen mukaan. Kuljetaan välillä lähempänä, välillä mennään kauemmas. Ja seurataan luonnon kiertoa. Kalastellaan kahdestaan, tehdään ruokaa nuotiolla, nautitaan herkkuja. Joskus nukutaan reissun päälle ja herätään yhdessä uuteen aamuun. Minusta ihmisen pitää olla ja elää siellä, missä tuntee olevansa niin kuin kotonaan. Parastahan on tietysti, jos vierellään on se maailman paras ystävä.